Nyt viimeinen mahdollisuus saada Team of the Year -pelaaja, ja minä olen valmis. Come on! Mä luotan näihin päkkeihin, mä luotan niihin enemmän kuin mihinkään muuhun. Siis ihan oikeesti! Lorente! Tää on mun paras pelaa 100K-päkistä. Kun mä yritän... Ai, informi Castro! Mut miksi oli toi huono? Mä ootin parempaa, mut inform! Tästä lähtee! Ullalla. Tää on tää tanssipäkki. Ullalla. Hyvin ees. Nyt lähtee selfie-päkki. Katoks mä niinku tästä näin kamerasta, mitä tää tulee? Eihän tää toimi, hei! No nyt säkin läs lattialle. Ooo, kavani! Jeija! Tarja Halonen päkki. Hyvät kansainväliset. Et pöviävät. Ja tuota pelkevät. 15 000 coinsia lähtee jälleen kerran. Gold päkki, jumbo, premium, pelkeve. Niin, pelkeve tulee monesti tässä sanottua, mutta... David, älä petä mua! Loris! Nice! Kavisee, kilisee, kurkunen. Ei kun ne on ne kavikot. Kavikot kilisee. Ka-ching, ching, kato, make it rain, bitch. Skip. Higuain. Nasri. Okei. Okay. Jälleen yksi pelaaja, joka voidaan laittaa klubiin. Laske 3-2-1 ja huuda toty. 3-2-1. Team of the Year! Ei kun Farfan. En mä pyytänyt sua. Osta päkkiä ja sano, että EA on perseestä. No se voi toimia. Sitä mä sanon nykyäänkin. Yleensä. Joka päivä. EA on perseestä ja skipataan. Niin kato, siitä tulee Lukas. Ei yhden yhtä rare. Missä mun rareet on? Aivan. Niin mä teen kontrakteilla jotain. Mä teen sopimuksilla onneksi jotakin. Vai niin. Tämän takia mä kävin hakemaan 2 mandariinia. Yksi kysymys, että onks EA nyt aivan tosissaan tästä hommasta? Edes mandariinit ei auta tähän asiaan. Mä oon melkein tehnyt kaikkeni nyt. Oho, anteeksi, mandariinit vähän potkii takaisin. Alonso. Miks sä oot niin huono? Jos ei nyt tuu mitään hyvää, niin sä saat potkut. Joo. Ronaldinho! Hei! Jop! Oot katsikääs. Minä David Alaba, oikein vetävän näköinen nuori mies. 15 tonnia coinsia ei ole huono antaa sille. Sturridge! Sturridge! God damn it, welcome to my team! Missä mun Team of the Yearit on? Holy shit! Ronaldinho, uudestaan! Ja taas me jako. Sturridge! Holy shit. Baines, what the fuck? Herra jumala. Jotain hyvää. Peter Cech. Viimeinen päkki. Mä oon käyttänyt miljoonan. Olkaa hyvä. Tästä lähtee viimeinen päkki. Tuleeko sieltä mitään? Tuliko? Ai! Tästä tulee taas niin hyvä video. Tulee. Tästä tulee niinku ihan huippuvideo.